Moi! Moi! Ja tervetuloa takaisin Minecraftin pariin. Niin kuin huomaatte, täällä on hieman tullut muutoksia. Ja tosiaan silloin kuoltiin viime jaksossa, niin mä pääsin pelastamaan mun tavarat, mutta Miffelin kamoja me ei välttämättä valitettavasti löydetty. Mutta sen on hyvä, että omat kuitenkin löytyy. Ja sitten sen jälkeen me tultiin tosiaan vähän hakkaamaan tänne. Pistettiin vähän katto pään päälle, kun täällä rupesi lunta sataa. Ja tää nyt vähän tehtiin ilman teitä se täällä, mutta kun tässä olisi ollut kuitenkin niin tylsää katsottavaa, kun vaan hakkaa tai pistää kiveä tonne ja hakkaa kiveä. Mutta tehdään tämmönen pieni touri. Eli siis seinät on kaikki ihan samat, mitkä viimeksi. Ja tonne tuo nurkkaus nyt tuli. Ja sit tää on tässä erilainen. Haettiin hiekkaa, sulatettiin, niin saatiin tämmönen kiva, mikähän tästä voisi sanoa, tää joku tämmönen näköjuttu, mikä tää voisi olla, näköpaikka, että tässä näkee hyvin, tää oli ihan ehkä kiva, en mä tiedä onko sanokaa. Kiva, mutta pelottava. Niin, no tästä näkee hyvin tonne sitten, että miten lehmät voi ja muuta, niin, niin tehtiin ja niin jo sitten tänne tehtiin, että enää ei ole niitä, täällä oli ennen toi alasmenoportaat, mutta ne poistettiin Miffelin kanssa ja tehtiin tämmönen luukku ja nyt se menee suoraan sitten tosta siitä paalusta, mikä oli aikaisemminkin, mitä silloin sanottiin, että mihin tulee. Niin se roikkuva. Joo. Tuki. Roikkuva juttu. Kyllä. Ja sitten tänne vielä tuli tämmönen, että kun ei tarvitse rappusiin mennä, kun niitä on ärsyttänyt, joka suuntaan rappusiin, niin tehtiin tämmönen pieni tiputuspaikka, mistä pääsee silleen nopeasti, kun tästä niin kattoo, niin pääsee hyppää. Noin. Tehdäänkö mä ensin se kelle? Joo. Mä äkkiä teen tämän esittelykierroksen, mitä tuossa on. Ai sä teet. Joo, näyttää nyt toi vielä noin. Mä oon muuten nälkä, kun tulla puhutaan. Eläimiä kohta. Siellä on kasvimaa. On. Ja tuossa tosiaan tasoteltiin vähän sen tätä alaosaa. Ui, skeletoni. Oliko sitä ukkona? Ihan kuin taas. Ei kai. Hei, mulla ei ole miekkaa täällä on skeletoni. Noin. Toivottavasti nyt ei tule ukkona, että ei katso nauhoitus, kun päästiin nauhoittelemaan. Niin. Että tosiaan nyt pahoittelut, tämä jakso tänään tulee vähän myöhässä, kun me oltiin tuossa mökillä 4 päivää, niin tultiin sitten vasta eilen sieltä pois, niin joutui tämä sitten tänään nauhoittaa tämä jakso ja sitten editoida ja pistää YouTubeen, niin sen takia tämä vähän myöhässä tulee. Sitten taas tehdään vähän putkeen näitä, niin tulee aikaisemmin sitten seuraavat. Mitä? No kun mä pysyn tikkaan. Mut joo, tässä on tosiaan tämä. Kyllä syöhäppäpää! Älä tiputtele. Tikkaat, mistä pääsee tonne ylähälle. Niin, tämmönen. Ja tämmönen linna sit tonne tehdään katolle, eikä toinen kerros vielä Miffelin kanssa. Ai. Ja sitten tonne on tarkoitus jonkunnäköinen tornikin tehdä. Mut nyt voitais tehdä silleen, että tehdään tänne muutamia ikkunoita. Mites sä? Onks täällä tota lasia? Lasia pitäisi olla vielä voitellakin täällä. Tehdäänkö ne noista ihan kuutioista? Joo, ihan kuutio. Ne puolikkaat on vähän semmosia tyhmiä sitten. Ne on ihan käytännöllisiä, mutta tästä sukkiin. Mut mä en jotenkin ihan niin tykkää. Tehdäänkö me tuohon sängyn päälle tämmönen ihan niinku iso maisema ikkuna? Joo, vaikka. Vaikka tämmönen vähän iso. Niin, sit on vaan, että täällä laittaa verhot siihen, että pystyy nukkumaan. Wow. Nyt tuli väärä nappi. Meinas tulla noutaja. Voi ei. Laitetaanko me ihan vaan ympäri linnaa näitä ikkunoita? Joo, tehdään semmosia, mikä hitsi kun mä en nyt. Pitäisikö mä vähän yrittää sumplia, että mistä voisi tulla mikäkin niin kun huoneita? Niin. Olisiko se ihan paha idea? Mutta rakennetaanko tähän sitten joku seinä? Joo, tehdään silleen, että ruvetaan tekemään. Niin sä haluat koiran mukaan. Mitäs jos sen koiran laittaa vähän tohon? Että jos laitettais. Olisiko
Olisiko se tosta paha tyhmä? Paha tyhmä mikä? Että jos laittais tota tälleen. Ihan vaan tällainen suora. Ihan vaan tällainen suora. Ja sitten ovi jäis tolleen. Mennäänkö me tuplaovella? Mennään tuplaovella. Joo. Ja tosiaan pahoittelen, että tässä välillä tulee vähän näppäilyvirheitä noita, mutta kun on tossa vähän pikkusen testattu tuota Seven Days to Die. Et sitten ei oo ihan hako teillä, kun sitä ruvetaan pelaamaan tossa todennäköisesti ehkä ensi viikolla, jos saadaan aloitettua. Niin siinä äkkiä menee nappulat sitten takaisin. Kontrollista se menee kiikkyy ja shiftistä se niin kun... Shiftistä se... Mitä se teki siitä? Juoksee kovaa. Juoksee niin kovaa. Tässä se hiippaa. Ja, eli niin päinvastoin, miten tässä menee. Niin. Eli tässä menee kontrollista lujaa ja shiftistä hiljaa. Niin siinä se menee päinvastoin. Ja sitten taas siinä on toi inventaario, niin se tota aukeaa tuolta tabulaattorista, kun pitää sitä taas eestä. Niin vähän pieniä välillä voi tulla, mutta älkää siitä ottako mitään. Mitä te nyt ottaisitte? En mä tiedä. Se, että pahoittelut, jos välillä tulee niin sekaannusta. Mut joo, tehdäänkö toi ovi nyt tohon ensin, niin ei pääse. Ja tähän tulee sit vai keittiö? Näköjään, kun siinä on niinku... Joo, periaatteessa. Joo. Mä en tiedä, miten me saadaan sitä, kun tossa on toi luukku, niin fiksusti, mut katsotaan. Eli tossa olisi nyt makkari. Hieno makkari, tää on aika tämmönen... Ei se haittaa, se on ihan hyvä näin alkuun. Pitäisikö tää tehdä sitten niinku ihan just siitä, kun... Näin, sitten tää jää vielä tänne puolelle, että tää on hyvä jäädä niinku tavallaan eteiseksi. Niin, joo. Mut sit ei tuu kyllä kauhean isoo. Vai mistä? Siitä... keittiöstä. Eihän sen tarvitse olla tarvitse. Tää oli aluperin tässä linna, niin no, kaikki on. Tässä linna. On vähän niinku isompaa. Katsotaan, mitä tulee. Lähdetään nyt vaan tekemään niitä, kun sitä muokkaa saadaan sitä. Linna kaksi jo. Vähän. Mikä? Linna kaksi jo. Linna kaksi. Joo, kyllä. Tota. Joo. Ai sä verrat siihen. Mitä loppuu kivet? Onko se tollain hyvä? No joo. Sitten voitais tähän. Tuo kiveä vielä paljon. 27. Okei. Kui? Ei ku. Mä ajattelin vaan, että olis kattonut, että jos tähän tekee johonkin tähän vähän matkaa vielä ja sitten tohon, niin tänne vois tulla varasto. Olisiko siinä? Ok. Joo. Sitten siihen ovi johonkin tuohon. Tai ovet. Mennään nyt tuplaa. Tai en mä tiedä, tarviiks välttämättä. Nyt ne loppu. Mut joo, siitä voisi tulla joku semmonen varastohuone. Eiks niin? Eiks se ois? Joo. Joo. Varastohuone. Niin. Ja... jotain, joo. Meidän kyllä pitäisi lähteä hakkaamaan. Onko se yö taas? Mennään sitten nukkumaan. Varmuuden vuoksi. Oi, sitä on kyllä kiva tämmöinen. Pitäisikö noin sängyt pistää ihan tuohon seinään asti kiinni? Mitä mieltä oot? Mut sit me ei saada kuolla, jos me nyt liikutetaan niitä. No, antaa olla siinä. Ottais noin. Ei mene vielä. Joo, nyt kun me tarvitaan täällä kohta ruokaa, niin mennään tonne alakertaan. Hyppää ja tehdään tota... puutta. Hui! Noin. Ja näille lehmille pitäisi tehdä pikku aitaus täällä, kun näitä on, niin saataisiin ne sitten... Puuta. Joo. Niin saataisiin toi aitaus niille tehtyä, että... sieltä saadaan ruokaa täällä, kun on näitä lehmiä niin paljon, että saadaan sitten
hyvin, niin ei tarvitse lähteä hakemaan niitä mistä kauempaa. Oho. Ja toivotaan tosiaan, että äänet ja kaikki muut nyt tulisi ihan ok, koska tuossa käytiin ostamassa Prismasta. Ei ole mainontaa. Sieltä haettiin nämä webcamit, mitkä tulee ihan suoraan koneelle sitten nauhoittuu tuon OBS:n mukana, niin ei tarvitse synkronoida niitä ääniä erikseen. Ja, sitten muutenkin, kun me puhelimella kuvattiin, niin sitten pitäisi aina puhelimesta siirtää se koneelle ja muuta, niin siinä on niin paljon sitä ylimääräistä säätöaikaa, niin tämä menee vähän paremmin. Mutta laatuhan tässä ei ole ihan paras, pitää vähän noita valoisuuksia katsoa. Katsoa tuossa saada jollain lampuilla hommattua sitten. Ettei ole ihan niin sitten semmonen tyhmät värit siinä. Etteiköhän näillä alkuun päästä. Katsotaan sitten miten menee. Joo. Oliko mun muuten... Ja mitä? Mietin että... Oliko mun tarvitaan tätä puuta? Mihin kohtaan toi tehdä toi lehmiä? No mulla on nyt jo aika paljon. Joo, mullakin on jonkun verran. Mutta, tuolla on suhko tasasta, niin pitäisikö meidän tehdä tänne semmonen väliaikaiskarsina niille? Mhm. Ootas, nyt mä taas unohdin, että mites... Niin nyt on tikkuja. Noin. Ja oliko se just... Niin me ei siis laiteta sitä lehmäjuttua siihen lattioikkunan alle. Niin. No. No joo. Tehdään ne eläimet sinne, niin nähdään sitten vähän, että miten eläimet kurkataan tätä ylhäältä. Niin jos tulee oikein ikään, niin nähdään sitten. Niin tehdään se, katsotaan, onko siellä paljon niitä lehmiä. Että mihin? Pitäisikö tähän tehdä sitten? Varo! Ui, mistä? Menes nyt tänne muuten miekkaan. Tää nyt saa koodeltua se hyvää, helppo homma. Tähän kasvatellaan tässä tota. Pitäisikö tää tehdä tälleen kautta? Sulla on vehnää. On. 4 kappaletta. Saadaan haukkaan tuonne. Tehdäänkö me suoraan, mutta täällä ei muuta olekaan kuin lehmiä, niin... Onko sulla portti? Ei oo porttia vielä. Riittääkö just riittää. Joo, mä oon hyvä. Tonne nyt alakuvanakin pääsee, niin tämä on kyllä, tulee enää mieleen tuossa muodostaa, että joku taistelualusta joku vastaan, joku pilvilinna. Vähän tota pitää vielä alustaa sitten jossain vaiheessa, niin tasoittaa, että se tulee vähän semmoiseksi niin kuin, tai en mä tiedä. Ei välttämättä. Onks toinenkin possu? Joo. Niin sulla on sitä viljaa, otaksä se? Joo, ja mulla on myös porttina. Missä se nyt on se? Mihin sä laitat sun portti? Laitatko se? Siihen pääsee olla siinä näppä. Tos, vitsi kun niitä ei erota yhtä. Pistetään noin tuikut tohon. Tuikku. Tuikku. Hei. Nyt sitten. Miksi et sä tuikku mene siihen? Tuikku. Tuikku. No. Tää toi lehmä jäi tuohon. Mikä on työntää sitä? Iuu! Iuu! No ei sellaista. Creeperi! Pissa! Mä...
Oi, oi, se ei saa tappaa sitä lehmää. Ei, ei. Itse kun näin niin salakavalia tulee. Noin. Nyt sä voit jatkaa. Se jäi ja siinä. Eihän nyt. Se vaan tuijottaa. Reaperi haittaa. Mies nyt sinne. Onks tää taas tää seuralaislehmä? Joka oli siellä ylhäällä, että se menee omia polkuja. Hei, otas, näytäpä sille. Noni, täällä. Mene sinne. Mene. Hei. Ei mulla oo kuin leipää, hei. Dude. Se on ihastunut. No, anna mulle se. Kokeillaan sitten tälleen. Imaset noin. Joo. Näin, täällä. Hei mä. Hei. Hei, mihin sä nyt meni? Hei. Täällä on minulla tällainen hyvä. No niin, yes. Sä oot semmonen ADHD-lehmä, että sä et oikein pysty keskittymään yhteen asiaan. Mou, no niin, sulla on hyvä olla siellä. Sitten mennään hakemaan sulle kaveri täältä. Täältä on tulossa yksi, mutta mä en tiedä seuraako se mua vai jotain. Joo. Ei se... No niin, nyt se jää spinnaille sinne. Noniin. Hyvä. No, tää on kyllä niin rasittavaa tästä Minecraftista ja eläinten niin kuin ohjaaminen. No ei, tuli vielä jumi. Joo, haluut sä käydä työntää niitä tai jotain, kun ne nyt yrittää tulla yhtä aikaa siitä portista. Et sä työntä sieltä. No niin, tänne näin. Tule. Hei, et sinä mene. Ei. Hipäne aika. Ola sisälle. Tänne näin, hei. Mene. Kattokaa mitä mulla on. Kattokaa. Nyt siellä on kaksi. Riittääks? No en mä tiedä. Riittääks? Ei jaksa niitä. Joo, itseään. Sä olet vapaa. Mene. Mene. Sä olet. Vittu, mulla ei ole miekkaa. Mene äkkiä karkuun. Mene. Sori. Me tarvitaan lihaa. Mut sit me tarvitaan ekstra-valmissa. Joo. Tekemässä, vähän lisäämässä, lisääntämässä sitä lehmää, niin, tai lehmiä. Noin, hyvä. Onks täällä tulossa yö vai onks täällä muuta vaan vähän pimeetä? Missä on aurin? No, nyt on vähän niinku iltapäivä kai. Hei, toi on joku ylimääräinen, mikä pökäle perässä. Pökäle. No niin, pökäle. Joo. Oliko mitä? Oli sulla, joo. Ei kun mä mietin sitä luuta, että tarviiks noit tehdä. Et saa sitä. Mulla on kaksi. Nyt vissiin rupee tulee oikein hyvin. Kai, tummu. Ai ne paritteli jo. Joo, mä kävin. Tossa on. Siis aurinko on vasta laskemassa tuossa. Mitä? Aurin korkeilla vielä. Aha. Miten se äsken oli, niin oliko se sitten siellä takana, kun oli ihan tosi pimeätä täällä? Joo. Kun katsoo tässä tälleen, näyttää niin kuin olisi ilta. Niin on. No. Pitää laittaa tässä tuikkuja. Ne siitä ja pitäisikö meidän hakata vähän tästä vielä. Me tarvitaan sitä kiveä. Kiveeni hakataan tästä, saadaan nää kuntoon, kun sitä kiveä, niin päästään tekemään sinne huoneet. No siitäkin tulee kyllä kun tehdä niitä ikkunoita, mutta mut kun ei vielä tiedä oikein, että mihin kohtaan ne ikkunat tulee. Nyt se rupeaa siellä. Joo, hei, tuliks se meidän sänky just sinne, mihin aurinko nousee? Ei kyllä nouse. Eikö se ollut? Joo, kun tossa on, niin se on tuolla. Elikkä. Mm-hmm. Joo, kun hyppy on täällä, niin kyllä, aivan. Joo, se olikin hyvä. Herättää meidät aurinko. Niin, saadaan herätä aurinko nousu. Mikä se niin hampaa? Niin. No niin, saadaan vähän tätä linnaa tästä aluille, niin lähdetään sitten tonne taas vähän liikkumaan eteenpäin. Niin, ja vielä kaikkia kampoja me ei viittetty sieltä vanhasta paikasta tuoda. Saa olla siellä vaikka varalla, niin siinä ei kuitenkaan ihan kauhean kauaa mene, täälläkin noita
käy ottamassa, hakemassa ja tekemässä. Niin. Mut joo, käydään nyt pari. Meillä on vähän sen, tehdään silleen, että saadaan vähän suunniteltua toi pohjapiirustus vielä, niin päästään sitten lopettelemaan tämä jakso. Joo, mut nyt me voidaan siis siirtää se sänky. Nyt kun on ilta. Sit kun menee takas nukkuun. Siirretään niin. Vaan. Noin. Ja niin sitten voitaisiin tehdä semmonen hieno kuninkaallinen sänkykin. Et menee niin. Nyt sä istut taas vähän silleen sivuttaen, niin se kuvakulma on sitten huono siinä, että koita pysy suorana. Joo. Noin. Noin ja tulisikohan tähän sitten, vai onko tää vaan tämmönen avara? Tuleeko tuohon jotain? Mitä mieltä sä oot? Kannat. Ei kai tähän tarvi laittaa. Tää kohtaan laitetaanko? Noin. Missä oli uuni täällä? Joo. Ja tänne voisi laittaa vaikka... Eiks tosta... Ei ku, tää meni huoneeseen. Sori, mä oon vaan olla raks. Ei voitu siihen laittaakaan, kun laitetaan tähän. Joo. Vaikka... Teekö me tällainen iso ikkuna vai... Minkäslainen me siellä tehtäisiin? Riittäisikö ihan tommonen? Nyt se näyttää tyhmältä, kun siinä on sitä toista reunaa. No joo. Noin. Mut se on vaan aika pieni ikkuna. Ei se haittaa. Ei se mitään. Pistääks tarvitsis kulkua? Ei kai sinne tarvitse keittiön kulkua. Joo, siihen voi. Älä siihen. Noin. Ja sit tota tännekin. Keittiössä. Ai niin sä teet just. Kuinka iso tohon tekis? Pitäisikö toki tehdä silleen, että tälleen. Ja sen luuku. Joo, ettei siihen vahingo, vaikka ei se haittaa, vaikka vahingossa siihen tippuu sinänsä, koska se on vettä alla, mutta... Pitää matkaa ylös. Niin, niin tehdään kuitenkin tälleen ihan... Tarvii noin neljä vissiinkin, niin kun se oli neljä leveä. Boing, boing, boing. Täällä nyt vaan kun katsoo ikkunasta suoraan, niin tälleen niin ei oikein näe mitään. Että pitää mennä lähemmäs, niin näkee. Mut se ei haittaa mitään. Sininen toi, jos aisa laita, hui. Pistetäänkö taivasikkuna? Paitsi, että siellä ei näy kyllä mitään. Niin... Ja jos me tehdään se toinen kerros, niin... Niin. Ei. Aha, ups. Tää on päälle vahingossa. Oho. Mut sitä ei saa kiinni sitten, kun hyppää. Ai toi ei avaa, jos on shifti kohdassa. No, se nyt on ihan hyvä siinä. Tarviiko tehdä sitä onnekin suuntaan vielä tuohon ikkuna, niin sit se on aika. Niin tarvittiko sitä ruokaa? Joo, sitä olisi hyvä jonkunnäköistä. Hyvä. Jonkunnäköistä saada. Tehdä, kun sitä meille ei ole, niin... Ja kohta tulee leipää! Kohta tulee... Noin. Ui. Joo, mä... Oho. No, osu siihen. Noin. Noin, siinä nyt on vähän se... Tää nyt on vähän tämmönen... Tää ihan, kyllähän tää tästä... Mitä? Sitten. Mä näen, kun sä työskentelet. Mä voin täällä juoda kahvia katsella. No niin. Kun sä työskentelet, niin... Katteleks sä tänne? Näetkö sä mut? Joo, pikkunen. Hei, tai näetkö mä... No joo, tässä on hyvä.
Voitais tää jakso oikeestaan lopetella nyt tähän. Niin katsotaan tossa. Katten. Noin. Mä näen sun pääsee zoomaamaan, ne tulee sitten se siihen. Niin. Lopetellaan tähän, niin katsotaan sitten ensi jaksossa, mitä lähdetään tekemään. Pitäisi varmaan lähteä vähän maan alle kattelemaan uudestaan. Uudestaan ja vähän katsella noita. No, se nähdään kuitenkin. Mitä? En tiedä vielä tarkalleen, mitä tehdään ensi jaksossa. Mutta kiitos, että katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa jakaa, jos tykkäsitte. Ja kommentoida peukut. Ja. Ei siinä. Me nähdään ensi jaksossa. Moikka! Moikka!